Ja kaiken kaikkiaan kuitenkin on ollut hyvin mielenkiintoista, mihin suuntaan, kun tämän kamerajutun ulkopuolella, niin mä en tietenkään ole tällainen. Mä olen paljon enemmän ihmisrauniompi, mutta kun tästä saa sitä voimaa. Ja jos niin voi suoda itselleen jotain kautta edes hetkellisen voimavarojen nousun, niin on se silloin ollut ehdottomasti sen arvoista. Niin mä halusin vaan kiittää kaikkia, jotka näitä videoita katsoo. Mä en tiedä, väsyks mä koskaan sitä sanomaan, koska se on mulle aika tärkeetä. Ja sit mä halusin toivottaa kaikille mahdollisimman. Tuottelias on tosi negatiivinen sana, mä en halua käyttää sitä tässä kontekstissa, jos lentää joku karva. Mutta sanotaan, että mahdollisimman tyytyväistä tiistaita kaikille, ei aina tarvii olla